Anssi Ylinen, helmikuun lähestyy loppuaan, talvikausikin pikkuhiljaa kääntymässä kevätkaudeksi. Miten se on naisten joukkueella nyt mennyt tämä talvikausi? No, kiitos kysymästä. Ihan hyvin on mennyt. Tässä marraskuun lopussa ruvettiin harjoittelemaan ja sitten jouluna pidettiin reilu viikko, puolitoista viikkoa taukoa ja sitten nyt on 8 viikko menossa tämän vuoden puolella. Mutta ihan hyvin on mennyt. Joukkuessa taas oli jonkin verran liikennettä, varsinkin poispäin lähti nimekkäitä pelaajia, mutta mitä tuossa on teidän toimintaan katsellut, niin ihan hyvältähän se joukkue näyttää tällä hetkellä. No joo, mulle tärkeää on aina, että pelaajat on niinku sitoutuneita ja ne on ollut tosi sitoutuneita ja kovasti tehnyt hommia, että se on niinku se ykkösjuttu. Nuoria pelaajia on tosi paljon, mutta tämä valmennuksen yksi tehtävä on kehittää niitä pelaajia, taikka siis auttaa pelaajia kehittymään. Pelaajat itse tekevät itsestään pelaajia. Tuossa on kansallista kappia, on pari ottelua pelattu ja niitä teidän pelejä katsonut, niin siellä ainakin näkyy ulospäin semmoinen peli-ilo ja taisteluasenne. Se on suhteellisen harvinaista ehkä näin talvisaikaa helmikuussa, että tuollaisella asenteella painetaan. No niin, kyllä joo. Niin kuin sanoin, niin pelaajat on tosi, tosi sitoutuneita siihen hommaan, jotta ollaan haluttukin, että me oltaisiin niin kuin sellainen aktiivinen joukkue, joka niin kuin ei makaa missään alhaalla, vaan yrittää ottaa pallon pois, jos meillä sitä ei ole, ja tehdä suoraviivaisesti maaleja, niin on ollut varmaan juuri noin kuin kuvasit sitä peliä. Hiukan erilaiset tulokset tuli näissä kahdessa ensimmäisessä ottelussa. Vaasalaisia vastaan 9-0, mutta sitten sarjanousija TPS kävi täältä niistämässä yllättäen 1-0 voito. Missä siinä ottelussa maalit jäi? Oli meillä paikkoja siinä tehdäkin ja itse asiassa peli päättyi 2-0. 2-0, aivan 2-0, joo. Niin kahdella maalilla, jos menee omiin, niin tämä on vähän tätä minun jalkapalloa, että sillä on vaikea voittaa. Että vähän lapsuksia oli siinä maalis, varsinkin se eka maali, toinen sitten toi hyökättiin voimakkaasti ja sitten pääsi tekemään vielä toisen maalin. Maalipaikkoja meillä oli, mutta tällä kertaa ei mennyt. Mutta ihan riittävästi niitä paikkoja saatiin, että voittokin olisi ollut mahdollinen. Täällä Pirkkahallin C-hallissa on aikaa naistenkin joukkueen viettänyt. Missä vaiheessa pääsette tuonne ulkokentille kirmaille ja nauttimaan vähän luonnonvalostakin? No vähän ollaan alussa puhuttu, että maaliskuun puolivälissä päästäisiin. Ja meillä saattaa olla 18.3. pelikin. Vielä ei tiedetä, onko se Tampereella vai onko se vierasottelu. Mahdollisesti jo pelataankin ulkona sillä. Tuossa hiukan jo kuvailitkin, millaista Ilvestä todennäköisesti kesällä tullaan näkeen aktiivista ja palloa haluavaa joukkuetta. Onko jotain selkeitä tavallaan muutoksia tulossa siihen viime kauden joukkueeseen ja pelitapaan muuten kuin, että ollaan selkeästi aktiivisempia? No, vähän vaikea verrata, kun mä en ollut niin lähellä, vaikka pelit katsoinkin, niin en tiedä, että mitä siellä kaiken näköistä harjoiteltiin ja koitettiin toteuttaa, mutta se aktiivisuus on yksi juttu ja sitten tilanteen vaihdossa meidän pitää olla hyviä ja mä ajattelen niin, että niillä ratkaistaan myös voittoja. Tuossa pelaajia on testattu ja on mennyt kaikki eteenpäin, että se on niin tärkeää siinä mielessä, että jos me halutaan olla aktiivisia, niin meidän pitää jaksaa ja meidän pitää ehtiä ja niin edelleen. Ja sitten vielä jos puhutaan niin kuin pelistä, niin meidän pitää olla niin kuin yhtenäisiä ja kollektiivisia meidän omassa pelissä. Mikä on ollut joukkueen terveystilanne? Onko ollut nyt mitään isoja loukkaantumisia ja poissaoloja? No ei oikein isoja loukkaantumisia. Yksi pelaaja on loukkaantunut sillä tavalla, että tulee vasta kesällä mukaan. Muuten terveystilanne on ollut ihan ok, paitsi viimeiset 2 viikkoa on ollut aikamoinen flunssa-aalto täällä, mutta ei sen vakavampaa. Pari ottelua tuossa vielä tätä kansallisen kapin alkulohkoa, molemmat vieraspelejä, Vaasa ja Tepsi Turussa. Mitä niistä lähdetään hakemaan? Voittoa tietenkin, mitä muuta? Joo. No molemmista tietysti voittoa ja sitten koittaa vahvistaa sitä meidän pelitapaa niin puolustuksellisesti kuin hyökkäyksellisesti, että ne on niinku hyviä oppimispaikkoja. Tämä on ihan mukava, kun ne on kilpailupelejä, haluaa, että niinku on niinku haastettakin ja
ilman muuta pelkkää voittoa lähdetään hakemaan. Onko joukkue asettanut jo tai valmennus asettanut tavoitteita sitten varsinaiselle kansalliselle liigalle? No ei ole puhuttu niinku joukkuetavoitteista sillä tavalla eikä sarjasijoituksen, mutta pelaajakeskustelut on menossa ja pelaajat on tehneet itselleen niinku tavoitteita ja sitten koitetaan tukea niitä. Siellä Lada Lahtinen kujeilee siellä taustalla, niin mites jos lähdetään siitä, että Ilves on nyt aika pitkään ollut poissa sieltä ylemmästä jatkosarjasta kansallisessa liigassa. Voisiko tämä kesä nyt olla se, että pelataan siellä niin sanottujen parempien puolella? No ehdottomasti vois olla, mutta joukkue on tosi nuori, että kaikkien pitää tehdä kovasti töitä ja kehittyäkin. Mutta mulla on semmoinen vakaa usko, että näin tulee tapahtumaan. Pystyykö päävalmentaja antaa nyt katsojille vinkkiä siitä, että ketä pelaajia siellä on mahdollisesti tekemässä läpimurtoa tai kannattaa erityisesti seurata? Jaha, ketäs mä täällä arvailisin. Sofia Lain, Anna Olmala, Tuuli Viinikka, Heta Olmala. Siinä jotain. Varmaan kaikki pystyy parantamaan, tai se on tavoitekin. Noissakin nimissä, mitä luettelit, siinä oli sekä kokeneita pelaajia että vähän nuorempia pelaajia. Onko joukkueessa nyt semmoinen sopiva harmonia niin tuon ikähaitarikin suhteen? No varmaan harmonia on. Kaikki on niin nuoria, että siinä, sillä tavalla, että ei vielä vanhoja pelaajia olekaan, niin siinä mielessä on harmonia. Onko niin, että pysyykö siellä päävalmentaja sitten mukana enää, kun pelaajat rupeaa keskustelemaan muista kuin jalkapalloasiasta, niin pysyykö enää keskustelussa mukana vai tarviiko siinä olla joku nuorempi henkilö tulkkina välissä? Joo, valmentaja ei kyllä pysy niissä jutuissa mukana, että en mä ole pysynyt enää moneen vuoteen, mutta koitetaan siinä mukana mennä. Jalkapallokieli kumminkin taittuu edelleen hyvin. No joo, kyllä. Itse sen verran kunnianhimoinen, että voit koko ajan kouluttautua. Selvä juttu. Ei muuta kuin kiitoksia ja tsemppiä kauteen. Kiitos paljon.